I'm proud to introduce the woman behind Marimekko. En minä kotona osais ollakaan. Ehkä minulla ole tuota kuuluisaa rouvavienttiä. Työnteko on hauskaa, suosittelen. No nyt kun mä katon sua, niin sä et kyllä muistuta noin fyysisesti Armia. Hänhän lihoi ja paisuu sitten vähän vanhemmilla päivillään. Tää ei oo näköispatsasta. Naiset seisoskelevat käytävällä, polttavat tupakkaa ja juoruavat. Siitäkö niille maksetaan? Suurista tuloistaan huolimatta Armi elää yli varojensa. Ilman häntä Marimekko ei elä. Eikö se ole päinvastoin, johon Marimekko Armi ei elä? Mä en usko, että Armi oli oikeasti näin epätoivonen. Ei se halunnut kuolla. Se halusi kostaa, näpäyttää Viljoa. Saanko mä kokeilla uudestaan? Ota uudestaan. Hello, darlings! Sä oot kateellinen. Siitä, että nainen pärjää paremmin. No niin. Se on musta ihmeellinen ihminen. Nyt meidän auteta. Yrittävät ajaa minut ulos Marimekosta. Kaikki on nyt yhden kortin varassa. Miksi tässä näytelmässä ei ole mitään runollisuutta? Pukekaa minut.